mitä parahinta kiekkoviikkoa kaikille jyppihenkisille. Lämpötila ulkona alkaa kovaan tahtiin laskea, mutta hurrikaanin pyörteissä täällä studiolla ruutin leipomalla tunnelma pysyy lämpöisenä. Ja tässä kauden neljännessä jaksossa siitä huolen pitävät kaksi jyppipeluria, Jere Lassila ja Juuso Vainio, ovat tällä kertaa vieraana. Heidän kanssaan tullaan puhumaan muun muassa maajoukkue Kiekosta, juniorina jääkiekkoilijaksi kasvamisesta sekä tietysti myöskin jypistä yhtenä isona teemana. Tänään tulee tietysti olemaan myöskin tuo erikoistilanne pelaaminen. Siinä Jere Lassila on tietysti muun mm. muassa tuolla ylivoimalla kantanut isoa vastuuta ja Juuso Painiosti tietysti tuolla alivoimalla kuuluu ihan liikan jopa kärkipuolustajia. Heiltä saadaan hyviä tipsejä siihen, että millaista se hyvä erikoistilanne pelaaminen oikeastaan ainakin pitäisi olla. Ruuti Leipomo tosiaan paikka, jossa tätä podcastia nauhoitetaan nyt siis neljännen kerran ja täällä ehdottomasti evästykset ja puitteet ovat kunnossa ja sitä kautta podcastin tekeminen on äärimmäisen mielekästä. Aina kahden viikon välein voisi tulla vaikka ainakin eväiden puolesta useamminkin. Sen pidemmittä puhetta hypätään tämän kauden neljännen jakson pari Jere Korkalainen täällä näin haastattelijana tuttuun tapaan ja Juuse Vainio ja Jere Lassila siis nuo jakson päätähdet. – Hurrikaanin pyörteissä. ollaan tässä vaiheessa kahden Jypin pelaajan kanssa. Tällä kertaa vieraana ovat Jypistä Jere Lassila ja Juuso Vainio. Oikein paljon tervetuloa molemmille. Kiitos. Kiitos. Jos Juuso aloitetaan vaikka sun kanssa tuossa noin Jyppiin palaa siitä. Onko tämä muutama kuukausi, mitä Jyväskylässä kerännyt tasolla, niin sitä, mitä ikään kuin täältä lähdettiin hakemaan? No on ollut. Siis lähtökohtaisesti tulee mieleen ja aikaisemmat vuodet, mitä täällä oli, kun tänne ekan kerran tuli. Ja nyt taas, kun tuli takaisin, niin no ympäristö nyt on ainakin samanlainen. Ja valmennus on tietysti muuttunut aika paljon kumminkin uusia pelaajia ryhmässä. Ja kyllähän se tässä vielä opetellessa menee, että tietysti kaikki pelitavallisia asioita ja muutenkin, mitä pelaajat, miten pelaajat pelaa peliä, niin tota, pelityylejä ja kaikkea tällaista. Niin, mutta kaikin puolin muuten niin tämmöiset kopin sisäiset asiat, niin ne on äärettömän tuttuja. Jos tuolla ikään kuin kaukalo ulkopuolelle ajatellaan, niin onko elämä ollut miten paljon lapsellisena ihmisenä myöskin helpompaa kuin on jo tutussa ympäristössä ehkä lähempänä perhettä? No joo, totta kai se on helpompaa. Tietysti ei mulla täällä niinku perheet, perheet ei asu täällä, mutta oma perhe täällä on viihtynyt hyvin, niin totta kai se niinku helpottaa asiaa myös, että, et oma perhe tykkää olla kaupungissa ja itse myös. Niin sen puolesta kaikki hyvin. Miten sitten Jereen puolestaan, miten toi syksy on lähtenyt käyntiin? No hyvin on lähtenyt, varsinkin jos miettii omaa, omaa syksyä, niin on kyllä siihen tyytyväinen, miten on pystynyt pelaamaan nyt, kun toista vuotta on, niin pystynyt kyllä pelaamaan paremmin kuin vuosi sitten samassa hetkessä. Ja joukkueenakin niin tietenkin tulokset vielä vaihtelee ja näin, mutta jos miettii ihan peliä, niin varsinkin viime viikolla niin saatiin kyllä kaksi, kaksi ihan kelpo peliä, vaikka nyt ei piste saatu mukaan, niin ihan fiiliksi siitäkin. Jos sun kikka saatellaan vähän tuonne kaukalon ulkopuolelle, niin miten pahoja pesäpallon on ehtinyt jo tulla? No ei, ei, nyt vielä ihan hirveästi ja ehkä se helpottaa, että mun mielestä oikea joukkue vei miesten mestaruuden, niin jäi hyvä fiilis pesiskaudestakin. Niin ensi kesänä itälänsi täällä Jyväskylässä, niin onko sitä laitettu jo kalenteri, että sinne olisi niinku pakko päästä? Joo, kyllä, kyllä, En kyllä siis tiedä viikon loppuun milloin se on, mutta varmasti jos Jyväskylässä silloin on, niin katsomassa ollaan. Mitäs muuta Juuso, onko sulla jotain niin jääkiekon semmoisia ihan ehdottomia favorite lajeja, mitä tulee intohimoisesti seurattua? No joo, mä katsoin formulaa aika pitkään. Et sieltä pikkupojasta asti muistot aina sunnuntaisin, katsottiin kisat iskän kanssa. Mutta sitten tässä oli muutamien vuosien tauko, en oikein ollut perillä enää, että kuka ajaa millä tallella, mitä tällä on mukana. Sitten rupesin taas seuraa aktiivisemmin, mutta nyt vähän tuntuu jo siltä, että rupesin olla niin ylivoimaisesti yhden herran osalta, niin ei enää, ei riittänyt enää itsellä mielenkiinto katsoa. Niin, että sen verran niin kuin kova bensalenkkari ei ole, että riittää mielenkiinto seurata, että kuka on seitsemäs ja kuka joo, ei, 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 siihen riitä. Sitten täytyy sanoa vielä, että kyllä aina niin jotenkin toi VRC, VRCkin on ollut lähellä rallipuolelta niin sydäntä, että tykkää myös, tykkää myös siitä laista. Otetaan tähän kohtaan vähän myöskin noita kuulia kysymyksiä, mitä meille tuolla Instagramissa on voinut lähettää ja aloitetaan tämmöisellä erittäin klassisella kysymyksellä, joka molemmille on osoitettu. Eli penkki, mave ja kyykkytuloksia pitäisi ruveta luettelemaan. Penkkiä en ole tehnyt. Mave on ole tehnyt. Ei <laughs> tuloksia antaa nyt. No mä voin sanoa sen verran, että 95 on saanut nostettua vuosi sitten satasta en ole ikinä nostanut penkistä. Ja tota, ei ole tulosta kyllä, mutta tota, kyllä, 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 mä sanoin, että sadalla pystyy tekemään sarjoja, niin siitä voi joku laskea, että paljon olisi ykkönen, mutta sitäkään ei ole tehty. 100 kiloa penkistä mä en sen voi sanoa. No miten Juuso, noin tulokset tossa, no, niin kuulostaako siltä, että itse pystyisi pitää kuitenkin paremmaksi? Kyllä ne kuulostaa siltä, miltä se näyttää jäälläkin, <laughs> tosi hyvältä. Sitten on semmoinen kysymys, että onko jäänyt pukukopista joku vitsi mieleen? Otetaan vaikka nyt tältä kaudelta. No siellä tapahtuu paljon asioita ja sanotaan, että ei, kaikki ei ole ihan painokelvollista. Että, tota. ei. No, yleensä ne, hyvät vitsit on sellaisia, mitä ei voi ulospäin kyllä kertoakaan, mutta nyt ei tule näin äkkiseltä mieleen mitään selkeitä yhtä, mikä olisi jäänyt mieleen. Mitä Jere, onko jotain, mitä uskaltaa kertoa? Öö, ei, ei, kyllä. Kyllä tota mä rupesin just miettimään, mitä tuli mieleen, mutta tota, ei kyllä, just ehkä Juspe sanoi hyvin, että ehkä ne hauskimmat ei ole tähän hetkeen. Sitten on Jereille kysymys, että miten Jere on niin hyvä aloittaja? No tota, ehkä itse ajattelen niin, että on ihan ok aloittaa ja se päivästä paljon kiinni jäisi sitä vastustajasta, että tota. Siinä on kyllä vielä tekemistä, mutta jos kysyjä näin kokee, niin on, on tehty toistoja kyllä nyt varsinkin lähiaikoina siihen ja yritetty sitä just kehittää ja on se kehittynytkin, mutta löytyy vielä tästäkin sarjasta aika paljon tota, parempia aloittajia, mutta sitä kohti, että niitäkin sitten rupeaa voittamaan. Sulla on myöskin tämmöinen kysymys, että pelottaako, että kiekko tulee yhvällä naamaan, kun sinä maskimiehenä oot? Ei, ei kyllä pelota, että on tota... Ei kyllä muutenkaan pelotta mutta nyt varsinkin, kun on tuommoisia laukoja, laukoja, niin aika, aika tota, kivaan seiso, että se tulee aika hyvällä prosentilla sinne, mihin he haluaa sitä laukoa, ja ei ainakaan vielä voi naamaa halunnut laukoa. Mitäs Juuso puolestaan sulla saattaa välillä olla jopa tarkoituksena olla sen kiekon edessä, niin pelottaako sinä ikinä yhtään, että ottaa naama osumaan? No tietysti semmoisissa tilanteissa, missä sä näet, että ei ole hirveästi vaikka maski edessä, niin pyrkii ottaa niitä kroppaa siitä, niin kuin helpottaa sen maalivahin työtä, mutta <coughs> sitten on taas semmoisia tilanteita, että jos siinä on vaikka vähän korkeammalla kahden tason maskissa, niin niihin ei sitten oikein kerki reagoida, jos siitä sun edestä pari metrin päästä joku sen ohjaa, mutta ei niitä sillä mietitty, että totta kai niin pyrkii löytää sen kiekon, sieltä massasta, että mistä se mahdollisesti saattaisi tulla, että pystyisi ottamaan niitä blokkeja, mutta tota, ei niitä pysty miettimään siinä pelin tiimelyksessä. No tämä oli en... aika suosittu kysymys myöskin. Jere, sinua on usein verrattu J.P. Hytösen, muun mm. muassa Ville Niemisen suulla, niin miltä tämmöinen vertaus sulle kuulostaa? No sanotaan, että näet vielä aika kaukaiselta, että tota, J.P. aika monta peliä tuossa Jyppipaista on pelannut ja mulla, mulla, ei vielä ihan hirveästi ole, mutta totta kai tuommoiseen seuralegendaan kun verrataan, niin kyllä se hienolta tuntuu, mutta niin kuin sanoin, niin matka on pitkä. Onko IP ollut semmoinen esikuva, jota sä oot seurannut tuossa noin nuoren urasivarrella? varrella? Joo, totta kai. Totta yksi, yksi yks niistä, ketä on Jypin pelaajista kattonut, että miten pelaa ja muutenkin, muutenkin tota, toimintaa. Ja sain olla aajunnuissa silloin vielä, kun JP oli siinä, apukoutsia, niin pääsi sitten tutustunkin. Niin, se oli kyllä silloin hieno juttu itselle. Päätetään kuulijakysymykset semmoiseen kysymykseen, että miten tärkeitä teille on kannattajat ja onko heistä jäänyt joku tarina mieleen? Voi Juuso vaikka sun kanssa aloittaa. No ne on ihan älyttömän tärkeitä, että heille tätä hommaa tehdään ja, ja ei, mulle ei ole oikeastaan jäänyt, no kokonaisuudessaan tietysti on jäänyt tämä Jypin fani, fanikulttuuri ja pohja mieleen, mutta ei mitään, sen tarkemmin. Tietysti kuulin tuossa viime kaudelta, että yksi, yksi, kaveri oli käynyt kiertämässä kaikki pelit, niin se on kyllä aika kova suoritus ja vaatii kyllä aika hemmetin kovaa sitoutumista. Että propsit siitä. Joo, muistan vielä itsekin, häntä usein telkkarikuvissakin näytettiin, että yksinään seisoi jossain vieraspäädyssä ja hänellä oli vielä hyvin usein shortsit jalassa keskellä talveen, niin oli semmoinen kaveri, <kliopan> kyllä. Että aika vaikea oli erehtyä siitä, joo, ihan mahtavaa. <kliopan> Miten sitten Jere, onko sulla jotain on mielessä? No joo, kyllä itsellekin tuli ekana, ekana tuo mieleen, että kaikki pelit kauden aikana, niin on tosi, tosi, kova suoritus. Siitä ehkä, mitä muistoja tulee itselle, niin just kun pikkujunun alu katsoa sit jotain just finaaleita aikanaan 12 tai tämmöisiä, niin on kyllä semmoinen mökä, mitä on saatu hippokselle silloin varsinkin, niin ihan, ihan tota, käsittämätön meininki, mitä sinne saa ja on varsinkin nyt kärppäpelissä oli taas hyvin porukkaa, niin kyllä se kyllä se voimaa tuo pelaamiseen ja aina, aina tota, siisti kotiyleisöissä yleisöissä pelata. Voitaisiin Jussu jatkaa vielä tuosta kannattajateemasta, Säkin, kun Keski-Euroopassa olet pelannut, niin siellä varmasti vielä ehkä vähän erilaista se kannattajakulttuuri, niin onko sieltä jotain semmoisia juttuja, mitä tulee mieleen? No joo, tietysti kahdessa eri paikassa pelasin kotiyleisön edessä, eli niin Veksyö ja Freeborist viime kaudella, että kyllä siinä niidenkin välillä oli hirveä ero, että siellä se on ihan se on varmasti kova äänisin paikka, missä mä oon niinku ikinä pelannut. Että, ja sille tulokselle ei oikeastaan mitään väliä, että se ei ohjaa sitä niiden käyttäytymistä mitenkään. Että tota, se, on ollut, se on ollut kyllä varmasti itselle semmoinen uran kohokohta nähdä ja pelata siellä niin kotiyleisön edessä. Että, et se, on, se on jäänyt mieleen ikuisesti ja tulee kyllä jäämään. Oliko siellä tämmöisiä hetkiä, mitä klassisesti maalaillaan, että ei kentällä kuule, mitä kaveri sulle sanoo, kun on niin kova metelihallissa? No se oli just sellainen ja ei siellä, niinku ajatuksillekaan tilaa, et välillä se meni vaan siihen, että ihaili sitä yleisöä ja koitti nauttia siitä, että pääsee pelaan täällä, et se on, se on ihan fantastista. No jos mä kokonaisuutena ajatellaan, tuossa sanoit Ruotsissa ja Sveitsissä kiekko, niin, miten, tota, noin, mitä nuo ulkomaan vuodet sulla oikeastaan tarjosi? No ne tarjosi oppia, aika paljon oppia ja kulttuuria, eroja tietysti Suomeen, että koko uran siihenkin mennessä mä olin pelannut Suomessa pelkästään, niin, niin näki sen, että miten, miten tämmöinen harjoittelu, pelaaminen, miten se ero vaikka, jos tullaan Ruotsiin ja sitten Ruotsin jälkeen tietysti näkee, että miten se ero, kun mennään Sveitsiin vielä, että, että sitä kulttuuripohjaa ja sitten uutta kieltä tietysti ja, ja muutenkin, kyllä sieltäkin ystäviä jää ja varsinkin tuossa Sveitsistä, niin on aika monen kanssa yhteyksissä edelleen. Miten tota sitten niin klassisesti ajatellaan, että se aika monen unelmien täyttymys aina, kun on se puhelisoja ulkomaille pääsee pelaamaan, niin miten tapinoissa itse olit silloin, kun tämä asia varmistuu? No joo, kyllä se oli tavoite siinä se ensimmäinen ö, tai viimeinen jypivuosi, mikä oli siihen mennessä, niin oli tavoite, että sen kauden jälkeen jos pääsisi niin kuin SHLä pelaamaan ja sitten sieltä tuli sopimustarjousveksiöstä ja aika hieno, hienolta se tuntui, kyllä muistan sen, että että siellä oli kumminkin totuttu menestyä ja se oli just semmoinen paikka, mihin halusi, että pystyisi niinku, jatkaa sitä menestystä ja näkee, että mitä tuommoinen seura tekee siinä arjessa, että ne pystyy vuodesta toiseen saamaan sitä menestystä. Ja, ja sitten tietysti Ruotsin jälkeen ei mulla ollut mitään sitä vastaa, että olisi totta kai sielläkin voinut jatkaa ihan hyvin, mutta tota, sitä aukesi mahdollisuus päästä Sveitsiin ja sitä korttia nyt ei missään nimessä jättänyt käyttämättä. Niin sä oot kaksi mestaruutta voittanut tuolla veksiessä yhden SHL puolella ja yhden sitten CHL puolella, niin kumpi noista mestaruuksista jäänyt enemmän mieleen? Mm, on kyllä ne molemmat mieleen jää, että tietysti CHL oli lyhyt pyristys sillä että siinä kumminkin sitten SHL mestaruus, niin se on pitkä runkosarja ja sitten pitkät pudotuspelit, tietysti mun osalta ne päättyy tosi nopeasti, mutta ei niistä kyllä voi kumpaakaan heittää etusijalle, että molemmat on hienoja muistoja. No tuossa puhuttiin Juuson kanssa vähän tuosta, että minkälainen unelmien täyttymys se ulkomaille pääseminen on. Niin mitä Jere, sä äsken sanoit siitä, että olet paikan päällä ollut katsomassa finaaleita takavuosina ja näin poispäin Jyväskylässä, niin miten sitten kun sä saat ensimmäisen liikapeliin, niin miten tapinoissa miten siitä olit? No totta kai oli, oli tota, hieno kokemus. Vaasassa oli peli ja... se ehkä sitten silleen aika monelle saattaa tulla eka peli vähän kuin niinku yllätyksenä. Että niinku, kauden kesken joku loukkaa tai mutta tämmönen. mulla oli kumminkin, mä olin koko kesä ollut siinä ringissä mukana ja silleen niin pääsi harkkapelejä ja valmistautui siihen kauteen sama joukkojen kanssa, minkä kanssa se aloitti, niin silleen siihen pystyi niin valmistautumaan paremmin, mitä ehkä jotkut muut, mutta tota, kyllä, se, kyllä, se, oli hieno, hieno fiilis ja ehkä vielä enemmän sitten jäänyt mieleen just viime kauden kotiavaus, niin oli se eka kertaa hippoksella jyppipaita päällä, niin se oli kyllä siisti, siisti peli. Muistatko vielä, miten teit ensimmäisen maalisipissä? Joo, ei, ei, niitä ei niin monta ei ole tehty eikä sitä niin kauan aikaa, niin kyllä, kyllä sekin ilta on, on, mielessä. Ja vielä se oli, se oli, sitä aikaa, kun just, just Veini olla just tullut meidän mukaan ja otettiin Kuopiosta voittoa sitten kotona voitettiin heti perään peliin. Siinä rupes muutenkin, muutenkin rupesi tulemaan voittoa, niin se oli, se oli hyvää aikaa viime kaudelta. Ulkomaista, kun tuossa tuli vähän puhuttua, niin NHL tässä pikkuhiljaa on alkamassa, niin otteko minkälaisia NRin seuraajia? No älyttömän vähän tulee kyllä katsottua, että ei pysty sanoa, että olisi mitenkään mikään fanaatikko. Että jos nyt joskus tulee prime time peliä ei ole mitään muuta tekemistä, niin kyllä se varmaan sitten menee, mutta en mä, en mä seuraa sen tarkemmin. No mulla ehkä tietää kyllä, että ketkä siellä pärjää ja mitkä joukkueet ja Ehkä sitten kun playoffit alkaa, niin sitten rupeaa tarkemmin seuraamaan tuoksiin ja katsoa pelihailaitteja ja mitä niin lähemmäksi mennään mestaruutta, niin sitä ehkä enemmän kiinnostaa, mutta semmonen kyllä sitä niinku tietoa, että mitä siellä tapahtuu, mutta ei, ei, ei kyllä ehkä niin pelejä tule montaa kyllä katottua. että alle kymmenen peliä varmaan vuodesta tulee katsottua. Niitä täytyy tähän vielä lisätä, että totta kai niitä näkee tuossa puhukopissa sitten, kun menee pyörän päälle aamulla, niin sitten näkee kyllä highlightit, että kuka on tehnyt mitäkin. Niin siinä on semmoinen hyvä ohjelma sitten, niin sitä varmaan ihan mukavaa myöskin pyöräillä sitä Joo, kyllä, sieltä. ehdottomasti. No miten siinä tuossa yksi sulle aika tuttu pelaaja myöskin johtaa sitä nr debyyttiä tällä kaudella, Joakim Kemel tuolla Näsville Predatorsin organisaatiossa, niin ootko minkä verran hänen kanssaan ollut tekemisissä ja kysellyt että miten siellä päin menee? No jonkin verran tietenkin, tietenkin ollaan oltu, mutta tota, ei nyt mitenkään ihan älyttömän paljon, nyt ei ainakaan pari viikkoa olla oltu, mutta tota, toivottavasti Jokela kulkee siellä peli ja pääsee, pääsee näytön paikkaan ja käyttää se hyvin, että toivottavasti näin käy. Niin jos ajatellaan tota sunkia jokeen matkaa, mitä mä oon pikkulinnuilta kuuluu, niin se ei aina ihan pelkkää yläfemoja heittämistä teidänkään välillä ollut, vaan aika kovaa kilpailuakin, niin allekirjoitatko tämmöisen? Joo, kyllä, kyllä tota silloin aikana Jykissä eka, eka kertaa oltiin samassa joukkueessa ja siitä aika monta vuotta, vuotta ollaan just kisailtu ja tietenkin sitten samassa kisälty sitten kentällä muita joukkoita vastaan, mutta kyllä reenessä on ollut aina kovat väännöt ja varmasti on auttanut molempia, että on päässyt siihen tilanteeseen, missä nyt ollaan, että se kilpailu kumminkin kehittää aika hyvin. hyvin. Tuleeko sieltä joku tarina mieleen tämmöistä jostain kilpailusta, mitä teillä on pienempänä ehkä ollut, ja sinne ehkä jo malkumalla sattunut että mennä vähän huuruun, kun on tullut? No sanotaan, että aika ei tarvi, että ei ole ehkä kerran tapahtunut, mutta monet, monet kerrat kyllä jompi kumpi tai toinen on tota, jouduttu treeneistä poistamaan. Niin, ei niin tota, hyvän käytöksen takia, mikä on ehkä sitten johtunut siitä, että toinen on vähän voittanut tilanteita tai tehnyt maaleja toisen edestä. Että kyllä siellä on kaikki keinot ollut niin sanotusti käytössä välillä. No kumpi sieltä poistettiin useammin? No mä sanon tähän, että yhtä paljon, niin ei, ei sit tule eri tarinaa jostain muualta. Mä olin ihan varma, että sä sanoit, että Jokke on poistettu useammin, ja sitten kun häneltä kysyi, niin hän sanoi, että sinut on poistettu useammin. Mitä Juuso, tuleeko sulla mieleen jotain tämmöisiä kilpakumppaneita vaikka Junnu-ajalta, joiden kanssa se kilpailu olisi ollut kovaa? No varmaan oma veli on semmoinen, kenen kanssa on tullut painittua aika paljon, että kolme vuoden ikäero, niin kyllä siinä tota isoveljenä, niin sai välillä vähän rauhoitella pienempää, että siellä oli. Ja sitten tietysti nuorempi ei halunnut ikinä, ikinä tota, uskoa, mitä tota, iso veikka sanoi, niin kyllä siinä saatiin tapella, mutta ei, ei oikeastaan niin sitten, niin mä oon ollut semmoinen aika neutraali. No puhutaan myöskin vähän tuosta maajoukkueesta. Vuodenvaihteessa olisi U20-kisat tulossa. Miten isona tavoitteena, Jere, sä niitä itsellesi pitänyt? No totta kai, totta kai yksi kauden päätavoitteista. Ja pääs, pääsis mukaan lopettaa omaa ikäluokkansa niin kuin Junnu maajoukkue, Taipaleen. Siellä on paljon jätkiä, ketten kanssa ollaan pohjalla eristä asti menty. paljon yhteisiä hyviä kokemuksia, ja ei niin hyviä, mutta hyviä kavereita sieltä on, on tullut. Ja Toivottavasti päässä olemaan mukana siinä, että katsotaan viimeisen kerran, että mihin meidän riittää. Niin aika usein, jos vaikka juniorimaajoukkaistakin puhutaan, niin huomio kiinnittyy vain just jonkin arvokisoihin tai tämmöisiin. Paljonko vaikka tuommoisia juniorimaajoukkojen tapahtumia yhden kauden aikana? No se tietenkin vähän riippuu ikäluokasta, mutta sanotaan nyt näin, että meillä on siinä yksi koronavuosi jäänyt välissä, mutta se ei, sen, niin kuin, jos sitä, sen ottaa pois, niin keskiarvota varmaan turnauksessa on semmoiset neljä, kolme peliä. Ja mä oon aika, aika, hyvin kiertänyt niitä, niin on mulla tullut reilu 50 peliä tähän mennessä. Että kyllä siitä voi laskea monta niitä turnauksia ja siihen vielä kesätestileerit päälle, niin kyllä niitä, aika monta päivää niillä porukoilla vietetty. Että kyllä, kyllä, se varmaan, jos heittää neljä, viisi tota, tapahtumaa vuodessa, kuusi, ehkä semmoista riippuu tietenkin aina vähän, miten niitä tulee. Mut. Ehkä nyt sitten just U20, 20, sit niitä on vähän vähemmän kuin liika pyörii, niin ei niin paljon ole tota, niitä taukoja, mutta sitten nuoremmissa enemmän. Miten sä saat päässyt näkemään tota, niin kutsuttua leijonapolkua niin junioreissa kuin sitten myöskin aikuisten puolella, niin minkälaista jutuusta siinä sun silmiin on kyse? No tietysti se junioripolku on hieno, että sieltähän niin kuin jää tosi paljon ystäviä ja semmoisia pelikavereita, kenen kanssa on. Niin kuin samassa ikäluokassa pelannut vastakkain ja sitten saa edustaa niin kuin maata sieltä U16 lähtien. että itellä alkoi sieltä ja päättyi 20 että kyllä sieltä on jäänyt määrä ystäviä ja tietysti muistoja myös Vierumäeltä ja ei niin kivojakaan aina. Että kyllä se on, ihan, se on älyttömän hieno putki mennä läpi, mutta tietysti kyllähän sitten aamajoukkuet touhu asia ihan erikseen, että, että sitten on ikähaitari alkaa olla jo vähän isompi, että kumminkin siellä juniorimaajoukkueessa ollaan aika lähekkäin iällisesti niinku toisiamme, mutta tosi hienoja muistoja sieltäkin. Syntyykö sieltä minkä verran sellaisia tarinoita, joita voi vaikka liikassakin muistella, kun pelaa näitä jotain tuttuja kavereita vastaan? Mm, varmasti siellä on semmoisia, jos rupeis nyt oikein kunnolla kaiveleen, niin ihan varmasti on tarinoita ja erilaisia persoonia ja ehkä se persoonat on niitä, mitkä jää sieltä parhaiten mieleen. Ja sitten kun pelaa vastaan, niin sitten vähän tietää, että minkälainen tuo kaveri on oikeasti ja kypärän sisässä. No toki joku persona, joka on jäänyt sieltä mieleen. Äh, no, ei tule äkki sieltä nyt mieleen. Mä voidaan palata siihen kohta, täytyy miettiä hetki. No heitetään jereelle. onko sulla sitten mielessä joku persoona tuolta juniorimaajokkuesta, joka voimakkaana olisi jäänyt mieleen? Mm, Tarvitaan tässä, niin kuin, että Suo suomalainen niin, oma, kyllä. oma. No totta kai ehkä niinku, pisi tai ollut niinku, just koko, koko tai asti, niin tuo mani Jani on kyllä semmoinen, että tota, se, tota, se, kyllä sanotaan näin, että tietää mistä vivuista vetää, jos haluaa vähän päästä ihan alle tai mi miten voisi vähän sekoittaa peliä, mutta ehkä nyt sitä sitä ehkä, nyt, ehkä vähän tarvitsisi ollut kovassa iskussa nyt Ilveksessä, niin katsotaan, kun tulee eka peli niitä vastaan, että otetaanko käyttöön. Miten sitten tuossa noin Kemeli ja sun mahtumista samoihin har harjoituksiin puhuttiin, niin jos kävisi niin, että molemmat tuonne kisajoukkueeseen valitaan, niin mahuttako sinne kuitenkin? J joo, to todellakin, että ehkä nämä tota tarinat, mitä mä sanoin äsken, niin ehkä ne... Tota, on aika välillä melkein kymmenen vuotta taaksepäin tai ainakin yli viisi, että ei nyt lähiaikoina näin ole tapahtunut, mutta aikaisemmin. Kerkeskö Juuso miettiä jotain tuommoisia persoonia, jotka tulisi mieleen? Kyllä mä koitin miettiä mahdollisimman pitkältä ajalta, mutta mä luulen, että mä rupesin miettimään siitä, että ne on varmaan tapahtunut sieltä U16, U17, että siitä on niin pitkä aika, että ei välttämättä enää muista, että sieltäkään ei hirveän moni kumminkaan enää niin kuin välttämättä ole pelannut pääsäretasolla Suomessa, niin ei tu mieleen niin nopeasti nyt sanoa ketään, mutta ihan varmasti se ei tarinoita on. No puhutaan vähän noista U20-kisoista, mitkä oliko 2014 voititte sun ikäluokan kanssa tuolla Ruotsissa. Yllättää sulla kaikki mestaruudet on tuolta Ruotsin maalta käytännössä. Niin. Minkälaisia muistoja on tuosta finaalista? Pääsitte silloin Ruotsi ja ruotsalaiset kannattajat hiljentämään jatkoajalla? Juu, se oli hyvä. Se oli hyvä, että se tapahtui nimenomaan siellä. Ja sieltä, on, sieltä on hyvät muistot. Öö, Päällimmäisenä tulee mieleen, että siellä oli Ruotsin johto oli valmistautunut siihen, että on ihan ylikävely tämä finaali, että oli niin hyvin pelattu lohkovaihe, että siellä oli, haettu, siellä oli torit varattu Tukholmasta valmiiksi ja kaikki oli painettu niin kuin valmiiksi, että tota, ei tarvitse kuin kävellä siitä Suomen yli ja päästään juhliin, mutta sitten tehtiin pieni mutta siihen hommaan meidän huolto oli sitten käynyt vielä tota pelin jälkeen niin näiden ruotsalaisten niin kultakypärät poistamassa sieltä niiden huoltokopista ja Finnarin lokot siihen jätkien päähän, niin se on, se on jäänyt mieleen. Niin se on ollut varmaan semmoinen huoltaja, että te ette varmaan tarvii näitä, että niin me voidaan ottaa <laughs> niin, näitä. Kyllä, enemmän. just näin. No mutta jos ajatellaan tuommoista käsikirjoitusta Ruotsi, finaalissa vastassa Ruotsi ja sitten vielä jatkoaika voitto, niin ei se käsikirjoitus niin kahdesti paremmin voi mennä. No ei se voikaan mennä, että sehän oli ihan täydellinen käsikirjoitus ja muutenkin siis ihan lohkovaiheesta se, se, ryhmä ja ne kaikki leirit, mitä siinä oli vuoden mittaan yhdessä tehty alkaen sieltä, olisi ollut Lake Placidista niin lähtien, niin kyllä siitä niin muistaa sen ryhmä ja melkein jokaisen persoonan, ketä siinä mukana olikin, niin tota, Samalla ryhmällä päästiin toteuttaa hyvää, toimintaa läpi vuoden ja sitten se huipentui sinne ja oma polku päättyi juniorimaajoukkueeseen siihen, niin se oli käsikirjoitettu just niin. Mitä siellä teilläkin noin tämän vuoden kisaat on Ruotsissa, niin miltä tuommoinen käsikirjoitus oma, omalle joukkueelle kuulostaisi? No kuulostaa eri, erittäin hyvältä. Ja tota, meillä, on, meillä on kyllä kirvelevä tappio u siitä kisoista Ruotsia vastaan välijärässä. jos pääs, päästä jossakin vaiheessa kuittaamaan, niin olisi kyllä hieno homma. Sulla on muutenkin tuosta juniorimaajoukkueesta toi kapteeni sen kantaminen ollut aika tuttu juttu, niin tuokse se jonkinlaista lisäpainetta vai onko se vaan semmoinen asia, mistä sä pystyt nauttimaan? No ei, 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 se lisäpainetta tuo, mutta siis ekanakin siis ihan älytön kunnia maajoukkueessa olla kapteeni ja, ja kyllä tietenkin se, se turnaus, turnaus niinku Muoto tekee siitäkin vähän erilaista, että sä et tunne kaikki niin hyvin kuin vaikka seurajoukkueessa sun pitää vähän osata aistia tunnelmaa ja muutenkin se on vähän erilaista se turnauspelaaminen, että se, tota, jotkut tarvitsee enemmän tilaa, jotkut haluaa koko ajan olla jätken kanssa ja se on semmoista, pitää yrittää vähän lukea sitä ryhmää ja se mukaan sitä auttaa tilanteessa. Niin minkälaisena kapteenina sä oikeastaan itse näet? No koen, että varsinkin nyt jos miettii vaikka sitä 18 vuotta, kun siinä sain olla kapteenina, niin kyllä se niin kuin haluaa, että se esimerkki tulee niin kuin jäällä isoiten esiin. En ehkä niinku ole kopissa niin äänekkäin, vaikka ennen peliä semmoinen pumppa ja kuka huutaa hirveästi, että kamaan nyt mennään. Ehkä sitten enemmänkin yrittää sit jäällä näyttää ja sitten ehkä erää tavalla jotain pelillisiä juttuja tuua. Ja sitten just tämmöistä kentän ulkopuolella esimerkin näyttöä ja just niin pieniä juttuja. Yrittää kaikkea käydä syömässä ja semmoista, että kaikilla on hyvä fiilis. Että se on noissa turnausomissa aika tärkeää. Että kukaan ei tunne, että ei kuulu joukkueeseen. Miten oikeastaan, jos ajatellaan molemmille semmoinen kysymys, että aika usein noin maajoukkueet tapahtumat tulee vaikka silleen, että liikapelit jää tauolle tai näin poispäin, niin minkälainen hyppy se on, hyppy se on siitä niin kuin hypätä sinne maajoukkueen arkeen sitten kiinni, eikä vaikka vaan lomailla sitä viikkoa siinä joukkuearissa. Niin, no molemmista on kokemusta, että öö, tietysti onhan se niin kuin, jos miettii aamaan joukkueeseen vaikka pääsemistä, jos nyt ottaa vaikka Karjala-turnauksen tai jonkun muun turnauksen esimerkkinä, niin siinä on kumminkin pelattu, sulla on se rytmi ja lähtökohtaisesti sinne turnaukseen pääsyyn edellyttää, että sä oot pystynyt pysyä sen syksyn pelikunnossa tai sen viimeisimmän jakson, niin kuin mitä, sä, mitä siinä on pelattu. Et siitähän se on niinku helppo hypätä, totta kai niinku ei sinä hirveästi keritä reenaamaan ennen sitä ensimmäistä peliä yhdessä. Et aika nopeastihan sulle lyödään se ketju tai pakkipari siihen ja sitten käydään muutamat jää ja sitten mennäänkin jo peliin. Et, et sinänsä siinä ei tapahdu mitään ällist ällistyttävää muutosta, mutta sitten taas tämmöisissä niinku turnausmuodoissa ehkä juniorimaajoukkoissa, niin mitä nyt muistelin, niin siellä kumminkin pystytään enemmän käydä sitä peliä läpi ja siellä on kumminkin Öö, varmasti vaihtuu se ryhmä vielä enemmän. Mutta onko siinä jos ajatellaan, että vaikka tämmöinen teoreettinen tilanne on ollut vähän vaikeampaa, niin voiko se olla vähän semmoinen henkireikä myös, että pääsee vähän toiseen ympäristöön näkemään ehkä jopa myöskin tuttuja kavereita? No joo, ehdottomasti kyllä siinä on puolensa tietysti, että, et tota, itselläkin on kokemusta siitä, että se on tuonut myös lisää positiivista siihen tekemiseen ja välillä se on ottanut enemmän pois. Että se vähän, että miten se pystyy itse käsittelemään ja et, ja miten ne pelit siellä kulkevat. No miten siellä sitten tuolla Junnumaajoukkojen puolella, niin onko siinä vähän semmoista luokkaretkihenkeä, kun pääsee poikaan kanssa vähän leireilemään ja ehkä myöskin pelaamaan? No eh ehkä joo vähän, mutta just ehkä, mitä mulla tuli eka mieleen, että kun on just tullut maajoukkojen taukoon ja lähetty niin se, että on kiva niin nähdä just niitä kavereita, ketä ei ole nähnyt hetkeä, että se on aina semmoinen. Siinä on pari kuukautta, kolme kuukautta aina taukoa ja sitten samoja jätkiä, niin siinä on just varsinkin alkuun on siisti nähdä ja jauhaa jätkeen kanssa. Ja, semmoinen. ja sitten tietenkin ne pelit on siellä niinku pääasia ja niin kuin just sanoi, että varmasti just vähän vaikuttaa, että jos hyvä alkukausi alla ja siellä sitten vaikka joudut vähän pienempää roolia, ei kulekaan ja tuut takaisin, niin se ei välttämättä ole niinku seurajoukkueessa seura hyvä juttu niinku sulle. Mutta sitten taas, jos vaikka seurajoukkueessa vähän pienempi, pienemmässä roolissa olet ollut ja siellä Yhtäkkiä niin päästi iso rooli ja onnistut ja kaikki kulkee, niin saat vähän niin lisää boostia ja sitten tulet takaisin ja peli kulkee sitten taas paremmin. Suomessakin niin sekin on. Niin kuin, se on pelillisesti se voi vähän mennä suuntaan tai toiseen, mutta kyllä lähtökohtaisesti sulla pysyy se peli tuntumaan kumminkin, vaikka ehkä kuormaa tulee vähän. Mutta ainakin mä koen sen niin, että kyllä mulla on harvassa ne turnaukset, minkä jälkeen on tuntunut vaikeammalta. Eli niin siitä on hyöty. Tässä ihan muutaman viime vuoden aikana puhutaan juniorimaajoukkoista tai aikuisten maajoukkoista, niin Suomi oikeastaan on kasvanut siihen asemaan, että on ihan isoimpia ennakkosuosikkeja käytännössä kisoissa kuin kisoissa, niin millä mielin te olette tämmöistä kasvua seurannut? No totta kai se on ollut hieno nähdä, että on tullut menestystä ja muutenkin niin kuin, että ollaan pelaajat on pystynyt toteuttamaan niitä, niitä, niitä niinku Suomen maajoukkojen käytössä olevia niinku, taktiikoita ja millä millä halutaan lähteä turnauksiin ja muutenkin. Että, et sehän on, niinku, kaikkihan on positiivista myös niinku, Suomi-kiekolle ja junioreille, jos mietitään siltä tasolta, että millaista esimerkkiä sieltä saadaan ja, ja lisää fanitusta, niin siltä pohjalta niinku, todella hieno nähdä menestystä. Mitä jos muistellaan vaikka just sitä U20-turnausta, mistä tuossa puhuttiin, niin oliko teillä silloin ihan selkeästi tavoitteena, että lähdette voittaa sen turnauksen vai minkälaisia tavoitteita teillä oli silloin? muistaakseni siinä, siinä, turnauksessa niin me ei lyöty mitään tavoitetta, koska sitä aikaisemmin, vuosi ennen sitä turnausta, niin oli semmoinen, piti olla niin hyvä joukkue, että mikä muu ei kelvannut kuin kulta. Ja siellä jouduttiin karsinta Että oli ne niinku seuraavan vuoden kisatkin vaakalaudalla, että pelataanko siellä niin kuin Aakorissa. Niin siihen Malmöön kisoihin ei löytynyt mitään tavoitetta joukkojen sisäisesti, jos näin muistan oikein. Että Karikivi silloin toimi päävalmentajana, niin lähdettiin ihan grinda. No, mutta se kannatti. Kyllä. <laughs> Mitä siellä, jos noita U18-kisoja vaikka ajatellaan, niin onko teillä ollut jotain tavoitteita, tai tiedätkö jo nyt, että jonkinlaisia tavoitteita olisi tuonne U20-kisoihin? No kyllä, kyllä, tietenkin Suomi just niin kuin puhuitte, että on päässyt sellaiseen asemaan, että aina on mahdollisuus voittaa. Niin kyllä se niin kuin, ainakin omassa päässä nyt ei tietenkään ole joukkueeseen valittu tai mitään tavoitteita käyty läpi, mutta kyllä nyt ainakin omassa päässä on että jos kisoihin valitaan, niin kyllä sieltä niin kulutaan kultaa lähdetään tietenkin hakemaan. Et mun mielestä se on silleen, että, että jos sä osallistut ja tiedät, että sulla on mahdollisuus voittaa, niin totta kai se on tavoite. Juuso, sä oot päässyt tuossa pelaamaan myöskin Jukka Jalosen alaisuudessa. Hänestä on tullut vähän semmoinen koko kansan Jukka tässä viime vuosina. Eli niin minkälainen valmentaja siinä oikeastaan on kyseessä? No kyllä, pidän häntä todella ammattitaitoisena ja rautaisena valmentajana, että, että tota, on ollut ilo pelata hänen valmennuksessaan ja muutenkin nähdä se, nähdä se tyyli, millä hän johtaa sitä ryhmää ja miten hän käyttäytyy vaikka media edessä ja muutenkin, muutenkin se joukkueen ilmapiirin boostaajana. Niin, niin, tota, ja oikeastaan kaikki on aina selvää, että jos ei se ole selvää, niin se käydään läpi ja silloin se on selvää, että, että niin ammattimaisuus ja selkeys siinä toiminnassa, niin se on ollut kyllä hieno niin jos muista oikein silloin 2019, kun maailmanmestaruus tuli säkin siinä leirityksessä aika pitkään olit mukana, niin näkikö ne jo silloin, että tässä on joku niin kuin hyvä projekti kasautumassa? No joo, totta kai se näki, että siinähän niin kuin median suunnalta lyötiin enemmän painetta siihen ryhmään, että ei tämmöisen ryhmälle pitäisi niin kuin tyyliin lähteä tavoittelemaan mitään, että, että niin kuin nyt ihan kierrokset alas vaan, että tota. mutta kyllä se siellä tiedettiin, että ihan mihin tahansa pystytään. No jos laitetaan ajattelemaan sitten vähän myöskin tuota Jyppiä ja tätä kautta. Tuossa kahdeksan ottelua taitaa nyt olla takana. Pisteitä voisi olla vähemmän, pisteitä voisi olla enemmän. Mutta miten te summaisitte tämän alkukauden, mitä tähän mennessä on pelattu? No, mä nyt voin aloittaa. Tietysti mä oon tullut uutena sisään tähän ja nähnyt, nähnyt tämän toimintatavat, miten tässä nyt on tämä kausi menty, niin tota, positiivinen fiilis on Itsellä ainakin toiminnasta ja muutenkin tyylistä, millä me ollaan tähän asti harjoiteltu ja muutenkin siitä rytmistä, miten peleihin valmistaudutaan. Mutta sitten tietysti taas pelillisissä asioissa, niin sehän on koko kauden mittainen jumppaaminen niiden asioiden kanssa, että, että me käydään jaksoittain läpi meidän pelaamista ja meillä on tietyt tavoitteet niihin ja, ja sen mukaan katsotaan tietysti, Tilaston, tilaston pohjaltakin asioita, että ei vaan katsota pelkästään sitä pelaamista, että myös luotetaan niihin tilastointeihin, mikä on osittain myös hyvä asia, kun ei sitten vaan liikaa, liikaa tutkita, että se ei menee sitten sen kautta vihkoon. Mutta tota, kyllä mä uskon, että meillä on pelillisesti vielä paljon parannettavia asioita, mutta suunta on hyvä. Mitä Jere, sitten sulla tietysti pikkusen on perspektiiviä myöskin siitä viime kaudesta, niin onko sellainen fiilis tässä, niin on hyvä? Joo, kyllä ehkä, mitä tuossa Juspeki sanoi, paljon hyviä juttuja, mutta ehkä just se, että jokainen peli on ollut semmoinen, että niin kuin, taisteltu pisteistä ja ehkä joku peli, missä ei olla välttämättä oltu enemmän maalipaikoilla, on kääntynyt meille ja sitten taas niin joku peli, missä ehkä ollaan hallinta saatu, niin Kääntynyt vastustajalle, mutta ehkä just se sitten, että rupee sit ne pelit, olemaan sit enemmän ja enemmän sitä, kun saan peliä kehitettyä, että meillä on se hallinta ja sitten loppujen lopuksi silloin ne pisteet rupeaa tulee oikeaan se osoitteeseen, että, niinku, että peliä pitää kehittää, mutta tällä hetkellä ehkä just se, että niin kuin sanoit, että pisteitä voisi olla enemmän tai vähemmän, mutta ihan hyvä määrä niitäkin, että kelkassa ollaan mukana ja nyt vaan peliä paremmaksi, niin sitten rupeaa pisteitäkin tulee enemmän. Niin miten sä oikeastaan näet tuossa noin käytännössä joka pelissä kuitenkin ollut, on, olette antanut itsellenne sen mahdollisuuden voittaa se ottelu, niin minkälaisten asioiden varaa se on rakentunut? No kyllä, kyllä mä koen, että meidän 5-5 niin on tällä hetkellä semmoista, ja, niin kuin mä sanoin, että, että pelit on ollut erilaisia, että ollaan hallittu tai ei hallittu, mutta sanotaan että kaikki pelit on ollut 5-5 pelissä suhkot tasaisia. Ja niin kuin mä sanoin, niin nyt seuraava askel on se, että ne kääntyis meille enemmän ja enemmän, mutta tota, kyllä se on niinku, mihin, mihin, on hyvä rakentaa, että se 5 sille ei kestää. Ja nyt sitten tietenkin tuo meidän erikoistilanne pelaaminen on ollut, ollut tota, vaihtelevaa niinku ylivoiman ja alivoiman kannalta, että ne kumminkin sit sitä tulosta määrittää aika paljon, niin se on ehkä semmoinen sitten niinku, jos katsoo ne pelit, missä ollaan erikoistilanteet voitettu, niin on tullut pisteitä ja ne pelit, missä ollaan hävitty, niin ei ehkä on, Niin sekin on semmoinen, mikä vaan aika paljon tässä laissa vaikuttaa. Jos jos vähän ajatellaan kohta vielä sitä alivoimaa, mutta puhutaan ihan pelkästään 5-5 puolustamisesta. Tuossa lauantaina haastattelin Teemu Erosta ja hän sen sanoi, että, että, kolme maalia vähän pelissä kuin pelissä menee omiin, että se on liikaa. Niin joskus siinä 5-5 pelissä helppo poimia jotain semmoisia ongelmakohtia se puolustamisen saralta, mitä pitäisi parantaa? No joo, tietysti onhan se kolme maalia, jos siitä lähdetään, niin sit täytyy tehdä se neljä, että, että, siinä mielessä on oikealla raiteella totta kai. Mutta niin, niin kuin Jeredos mainitsi, jäin siihen vielä miettiä, tota että kyllähän pelit ratkee just näihin erikoistilanteisiin lähtökohtaisesti. Et niiden niin kuin, käyttäminen hyödykseen tietysti meidän ylivoima ja sitten taas meidän alivoima, niin niiden asioiden kanssa meidän täytyy niin kuin, paneutua ja jumpata niitä, että me saadaan se oikeille raiteille myös sitten se tulos. Että, et niitä, ja mä uskon, että se sieltä ihan varmasti tulee, että meillä on kumminkin halu kehittää sitä, jokaisella on halu niin kuin parantaa sitä, niin kyllä se tulee. No jos vähän aloitetaan sitä alivoimasta puhuminen, se tosiaan on ollut ainakin tilastollisesti katsottuna varmaan se alkukauden suuri murheenkyry, niin minkälaisten teemojen kanssa siinä ikään kuin ollaan painittu? No joo, tietysti mehän, mehän haluttiin aika pitkälti pelata aggressiivista tai halutaan pelata aggressiivista alivoimaa ja se varmasti näyttäytyy aika pitkälti semmoisena, että välillä ei tunnistettu niitä tilanteita oikein, että siitähän se sitten loppupeleissä on kiinni, että missä vaiheessa me mennään antaa sitä painetta, että ne on niitä henkilökohtaisia lukuja ja sitten tietysti puheen kautta sitä peliä ohjataan myös siinä alivoimalla, että, että tämmöisiä asioita minkä kanssa varmasti joudutaan painiin tulevaisuudessakin. Mutta itse luottamus siihen pitää saada kuntoon se onnistuneen, onnistuneiden suoritusten kautta, mutta systeemi täytyy saada vaan toimimaan. Minkälaista tasapainottelua se on ikään kuin semmoiseen, no jos nyt sanotaan aktiivisuuden ja passiivisuuden välillä se alivoiman pelaaminen? No joo, tietysti se riippuu aina siitä, että mikä sen nelikon niin kuin, tila on siellä jäällä, että, että, vaikka meillä on se systeemi, millä me halutaan pelata, mutta jos siellä tapahtuu joku semmoinen, että sä ajattelet eri lailla, miten toinen ajattelee, niin silloinhan se menee jo vähän niin kuin päin peetä alkuun asti tai alusta lähtien. Että siihen täytyy saada semmoinen yhteinen hyvä rytmi, niin silloinhan se lähtee toimimaan automaattisesti. Niin alivoimalla jos ajatellaan, niin todennäköisesti siellä aina jossain sitä tilaa on, kun vastustajalla enemmän pelaajia jäällä, niin onko teillä vaikka sovittuna jotain merkkejä, että okei tuolla se kiekko voi olla ja tuolta saa laukoa ihan rauhassa, mutta pitää tämä alue ainakin suojassa. No joo, siis totta kai me katsotaan niin jokaisena pelipäivänä vastustajan ylivoimaa, että et sitä kautta me niinku tiedetään, että mitä sieltä mahdollisesti on tulossa. Ja totta kai niin vastustajakin katsoo meidän alivoimaa, että miten, miten, meillä pelataan. Että näin se menee tällä ammattitasolla. Mitä siellä sitten, säkin oot alivoimalla päässyt vähän pelaamaan, niin mitä sä oot sieltä havainnut? Noi just kyllä tyhjensi aika, aika, hyvin ton homma ja just... töitä tehdään se eteen, että se paranee ja kova luotto kyllä on siihen, että meillä, meillä kyllä on osaamista si siihenkin pa paljon, että Juspe, tyhjensi kyllä hyvin, että ei, ei hirveästi ole lisättävää, mutta totta kai siihen vähän niin kuin jostakinhan ne vedot tulee yleensä, mutta sitten just se, että ne vedot olisi sitten vähän niin kuin huonommista sektoreista, mistä nyt on tullut, niin sitä varmasti yritetään. No jos puhutaan vähän myöskin tuosta ylivoimasta, sä Jere, sinne myöskin aika keskeisessä roolissa oot ollut. Totta kai siinä on laadukkaita pelaajia, sitä kautta ihan odotettavakin että tulostakin tulee, mutta mitä sä näet niin ylivoima syynä, että se on pääsääntöisesti ollut kuitenkin liika selvästi tehokkaita? No niin kuin sanoit, niin siinä on kyllä osaamista, osaamista, jos miettii ketä siinä pelaa, niin siinä on liika kärkipelaajia kyllä, kyllä omissa, omissa paikoillaan, missä on, on ja Kyllä, jos miettii maaleja, mitä on tullut, niin siinä on kolme semmoista laukausta, että kyllä, veskari, veskari on ongelmissa, kun ne tulee hyvässä rytmissä. Ja just sitten itsellä on rooli, että yrittää sitä näkyvyyttä estää. Ja ihan, ihan hyvin on onnistunut, onnistunut siinä. Ja silloin varsinkin niin rupeaa veskalle aika voimato, voimato jos ei kiekkoa näe ja se on yläpesessä, niin siinä, siinä on vaikea torjua sitten niin teillä on aika paljon erilaisia kuvioita siihen myöskin löytyy ja mahdollisuuksia hakea sitä laukaisua useammalle eri pelaajalle, niin onko se semmoinen ase, mikä sitä tekee vielä entistä vaarallisemman? Joo, totta kai, totta kai että yksi, yksi laukaus on helppo tai ainakin helpompi pelata pois, pois jos miettii sitä taas alivoiman kannalta, mutta sitten kun vähän niin kuin joka, joka, suunnasta voi tulla, niin siinä tullaan taas siihen, että siellä on yksi pelaaja vähemmän, niin siitä rupeaa, rupeaa olemaan ongelmia ja just se, että niin kuin mä sanoin, kun niitä maaleja katsoin, niin ne on aika laatu laukauksia, että kyllä se on iso, iso osa sitten, mikä se loppujen lopuksi ratkaisee, että onko se kiekko maalissa vai ei, että kyllä kaikki hyvät saa vetoja aikaa, mutta sitten, että millä laadulla ne tulee ja mistä, kuinka läheltä ja semmoiset sitten aika paljon merkitsee sitten, kun ruvetaan katsoa sitä tulosta. Niin jos ajatellaan vaikka teidän ylivoiman viisikon pelaamista, niin paljonko teillä on semmoisia valmiiksi piirrettyjä kuvioita siinä, ja paljonko siinä loppupeleissä on kyse siitä, että mitä se kiekon kanssa oleva pelaaja nyt päättää tehdä siinä tilanteessa? No totta kai on, on sovittuja asioita, aloitukset ja haut ja alueellakin tietyt semmoiset peruspelit, mitä yritetään toteuttaa, mutta kyllä siellä sitten luovuttakin mahtuu joukkoon, varsinkin sitten jos tapahtuu jotain semmoisia, niin sanottu rikkinäisiä pelejä, että joku jollakin lähtee mailla tai joku riistotilanne tai vähän tulee semmoisia, että ei olla niin siinä setupissa, niin silloin, silloin on tietenkin se, niin kun, että se, sit se nousee isompaan osaan se, että mitä pelaaja pystyy siinä suorittamaan, Mutta kyllä siellä kyllä ylivoimalla paljon on sovittuja asioita ja niin se, niin se pitää ollakin, että kyllä se niin kun, paljon pitää olla niin kun, sovittuna kyllä. Miten Juuso, miten tyytyväinen olet, että tota näiden ylivoimaa vastaan ei tarvitse olla puolustamassa? Oli just sanomassa, että kun Jere mainitsi tuosta niin kyllä se on ihan älyttömän tärkeää, että siellä on semmoinen kaveri, joka pystyy sitä tekemään osaa sen, se on taito tehdä sitä. Että jos miettii alivoimapelaajana, niin kyllä ne, ne niin hyvät maalieduspelaajat, niin ne on ihan sikatärkeitä. Että jos miettii pakin näkökulmasta, niin ne on haastavimpia pelata vastaan alivoimalla. Että siellä on se uhka kumminkin koko ajan, että jos sitä kiekkoa vaan saadaan sinne, niin siinä täytyy kumminkin itse yleensä kääntyä. Et ei voi sijoittua ikinä niin, että pystyisi näkemään myös sitä, joka on siellä maalilla. Että ne, on, ne on älyttömän arvokkaita joukkueille. No Jere, jos ajatellaan vähän sitä maalieduspelaajan roolia, se on helppo ajatella, että sen kun seisot siinä ja teet maskia sille maalivahille, mutta miten sä näet, että mitkä semmoisia kulmakiviä siinä omassa tekemisessä on, kun sä sen maaliedusmiehen paikka ikään kuin otat? No totta kai se on tärkeä juttu, että sä oot niin sanotusti kiekan ja maalin välissä ja sitä, estät sitä näkyvyyttä, mutta totta kai niin kuin puhuttiin, että sovittuja asioita, niin totta kai on myös sovittu vähän, että no mihin kulmaan se veto saattaa tulla. Ja sit, sit, silloin yritetään saada tietenkin maalivahti kurkkaa toiselta puolelta, niin silloin on vaikea havainnoida, että mihin se veto tulee. Ja kyllä se, se, on vähän hyvä ajatus, että mietit, että olisi itse veskari, liikut sen mukaan, niin sitten se veskari ei pysty samassa linjassa liikkumaan. Siinä varmaan aika, tyhjentävä ajatus tuohon. No jos Juuso saa ajattelet tuommoista maaliedusmiehen puolustamista sitten, niitä aika usein nähdään, että välillä ollaan ikään kuin työntämässä sitä ukkoista maalilta pois ja välillä se annetaan sitten vapaammin he, ole siinä, niin miten sä itse vaikka niitä ratkaisuja siinä teet? No joo, tietysti kyllä niitäkin pyrkii kattoon niitä vastustajan pelaajia, että ketkä siellä lähellä maalia haluaa touhuta ja pyrkii sitä kautta vaikuttaa siihen tulokseen, että lähtökohtaisesti kyllä siinä joutuu vähän niin kuin yrittää huijata sitä vastustajaa, että näyttäisikin, että ei välttämättä näe tätä syöttelin pitää mailaa vähän pois sieltä. Ei viitti nyt ehkä ihan kaikkea paljastaa tässä, mutta, mutta kumminkin se on aika paljon sitä pelin lukemista ja vähän semmoista huijaamista myös. No jos lähdetään vielä tätä viikkoa, mikä tässä on käynnissä, kahden ottelun viikko jälleen, niin kuin niitä aika paljon tässä tietysti on myöskin ollut perjantaina Raumalla ja lauantaina sitten Jyväskylä, niin miltä tämmöinen Jyväskylässä Mikkeli ja Mikkeli Jukureita vastaan, niin miltä tämmöinen tuplapeli kuulostaa? No ei, tässä nyt on varmaan, mitä tässä on pari viikkoa vähän samalla tota, ohjelmalla tulossa näitä pelejä, että vähän ollut kevyempi lähtö tähän kauteen, mutta tota, kyllä nämä maistuu, että kyllä tässä nyt saa sitten ja hiokuvioita kuvioita ja se on ihan hyvä, että saadaan vähän happea niin kuin, myös sen suhteen, ja pystytään niin kuin, laittaa sitä omaa pelaamista niin kuin, parempaan minttiin. Mitä siellä? Joo, kyllä, kyllä se tota olla, saadaan hyvää treeniaikaa taas alkuviikkoon ja sitä kautta lähestytään pelejä. Ja kyllä tota varsinkin jukurit kotona, niin kyllä se on on, hy, on kiva nyt, että päästään lauantaina pelaamaan kotona paljon ja nyt varsinkin viime pelissä oli hyvin porukkaa paikalle ja siellä on, joku, joku tuttuja pelureita jyppiläisille, niin toivottavasti taas ihmiset löytää hallille, niin saa hyvä meininki lauantain kotipeliin. Niin, en nyt sen tarkempaa syvää analyysiä vastustajien ja lukosta ja jukureista, mutta molemmat kuitenkin pisteellisesti ainakin kauden aloittanut aika hyvin, niin siinä on kyllä varmaan myöskin teille ihan hyvä paikka taas mitata sitä omaa tasoa. On, ehdottomasti. Että jukureet vastaan on ollut muutenkin itsellä vähän hampaankolos nyt tässä viime kauden jälkeen, että siellä on siellä on ihan selkeästi niillä niin hyvä, hyvä ryhmä kasassa ja hyvä, hyvä valmennus, joka pystyy toteuttamaan myös sen pelaajiston kanssa niitä asioita, niin kyllä se ehdottomasti haluaa voittaa. Miten jos ajatellaan tuossa, että Immos vastaan pääsee pelaamaan, niin tuleeko sinne vähän semmoista ylimääräistä kovuutta? Kyllä sinne tulee aina. Miten Jere, pitääkö aloituksesta ainakin ottaa aika selkeästi häntä vastaan? Joo, kyllä se, kyllä se, on semmoinen kiva, kiva mittari kyllä siinä aloitusympäristössä, niin kuin tuossa al alku, alussa sanoa, että löytyy kyllä vielä, vielä, parempia aloittajia tästä sarjasta, niin siinä on varmaan lähtökohtaisesti ainakin yksi niistä, mutta katsotaan sitten lauantaina, jos päädytään samaa ympyrää, että miten käy. Tässä vaiheessa voitaisiin oikeastaan kiittää pojista, pojikia, haastattelusta ja toivotetaan tsemppiä tähän kautta. Kiitti. Kiitti. Ja kohta jatketaan vielä hetki hurrikaanin pyörteissä. Näin on hyvä tovi jutusteltu kahden jääkiekkoilijan kanssa useammastakin aspektista tuosta meille kaikille rakkaista jääkkiä, koska Kyllä itse ainakin kovasti huvitti nämä tarinat Jere Lassila ja Joakim Kemeli ja noista juniorivuosista ja keskinäisistä kilpailusta. Ja vaikka paikan päällä en näissä tilanteissa ole ollut, niin kyllä jotenkin sieluni silmin osaan näitä kilpailutilanteita nähdä. Ja voin kuvitella, että noihinkaan ei ihan hirveästi edes värikynää välttämättä tarvittu. Hurrikaanin pyörteissä tämän kauden neljäs jakso alkaa olla sitä myöten taputeltuna. Muistutellaan tähän loppupuolelle vielä näistä yhteydenottomahdollisuuksista, niitähän löytyy kolmin kappaleen. hp.jypliiga.fi on tuo sähköpostiosoite. Instagramista löydytään äh, tagillä hurrikaanin pyörteissä ja Twitterissä handlenä on at Noita kautta voi laittaa sitten niitä palautteita tulemaan ja toivoa vieraita ja esittää vaikkapa kysymyksiä niitä hyvään tahtiin myöskin. Meille on joka jakson tullut ja siitä jokaiselle kuuntelijalle iso iso kiitos. Niitä mukava myöskin näihin jaksoihin sitten aina on sisällyttä. Muistutetaan myöskin mahdollisuudesta arvostella tämä podcasti tuolla Spotifyssa. Se on myöskin erittäin arvostettava teko, jos sinne käy viisi tähteä luonnollisesti laittamassa, niin sitä kautta homma menee myöskin sillä saralla etiä päin. Jyppikohtaa tällä viikolla siis äh, jukurit ja lukon lukkoottelu perjantaina Raumalla kello 18.30 painotetaan nyt vielä tuo erityishuomio myöskin tuohon lauantaiseen jyp koska sekin alkaa vasta kello 18.30, joten siinä varmasti tulee reipasta tunnelmaa riittämään hippuksella sitten myöskin lauantai -illan kunniaksi. Toivottavasti silloin saadaan jälleen komeita yleisömääriä luomaan hienoa tunnelmaa – tämän satavuotisjuhlakauden kunniaksi. Jere Korkalainen kiittelee täältä lähi, lähi areenalta Ruutin leipomolta. Voitaisiin me lähi areenallakin tietysti olla, mutta Ruutin leipomolta – kiitellään tässä vaiheessa ja kuunnellaanhan jälleen sitten kahden viikon päästä, että minkälaiset – hurrikaanipuheenaiheet siinä vaiheessa puhuttavat. Nyt kiitoksia oikein paljon kuuntelusta ja moi moi!